moi. No niin, moi taas kaikki. Mä oon Joku Hyppä ja mulla on tänään kaveri. Viedään. Melkein. Ja, ei mitään. Liska. Noniin, mikä lääni se on? Kuinka paljon pokalla ei tarvii? Et sinne pääse. Oi! Mä lähtenyt tiputtaa aika pahasti. Ihan vaan huvikseen. Oikeesti mä tahalleen. Anna feilit, että ei oo feili. On vaan noita peukkuja. Niin, sä vaan koetat saada sen juttelemaan sun kanssa, että läpätti turhia se on mun perus kaikki omaa toivon. Mä Iiva, niin mikä klääni sä oot? Yhteen. Se kyllä meni vähän hankalaksi, mutta yhteen. Finland. Okei. Finland yhteen. Kaikki pienellä. Kaksi pelaa. Suomen lippu. Ja MR Villa on 4. Ei löydy. Jatka juuri tilauksesta. Laturi. Ai niin, mä unohdin puhua koko ajan. Mä laitan pauselle siksi aikaa, kun mä tiputtelen täällä moja. Niin siis, mutta mä aikaa. Joo. Niin, ei kun 32. Ihme hiljaisuus. Uuri sitä. Yes. Sä sitten oikein puhuu. Ota Jaska. En mä nyt Jaska paskaa. No, okay. Ai niin kuin mun piti olla Kiroilematta. joten... Vähän sensuroita. Vähän sensuroitavaa. Noin totta kai. Mä oon niin laiska. Totuus on totuus. Muuten nyt mä katsoin vasta. No mä ohnasin aika hyvin. Yes. Mulla tuli vaan hiljaisuus. Sorry. Mä häviin täällä aika paljon. Koska ihan taas. Oi nyt. Oikeesti mulla on vähän tekemistä. Sensuroitaan. Niin se Facebook.
Jep. Se on se facecam. Mulla on peitto. Mä laitan tähän musiikin. Mä laitan tähän musiikin taustaan. Jonkun eeppisen musiikin. Mä eeppinen musiikki. Hyvä on sieltä semmonenkin. Täällä. Ei pese. Siniseltä punaiselta. Mulla on onneksi purraiset. Mä vaan ladotin nyt ruuhkaan. Tota seinää. Keskitty lainkaan tähän. Mä oon tehnyt mutta tänään 5 videoa. Olen aktiivinen. Koko päivä on mennyt tähän. Kannattaa muuten mennä katsomaan Manageri 69 kanava. Onpas Friendly Battle. Ei oo aika. Mä menen eri peliä tapa julkeen. Minä ainakaan en yhtään. Tää sanot esitellä sun häksejä kaikille. No en mä niitä käytä. Ei kerran ei mulla Lol. oo. Oot häkkeri, mutta et käytä häkkejä. En kai, se ei oo reilua pelaamista. Se on epäreilua. Joku meni vessaan. Ei pidä. Okei. Miksi sä sanot paustaan tohon videolle vaan hyvä? Mistäs minä tiedän? Siitä, että sä sanot. Pian menee pallo se suu. Tässä on Epin musiikit. Tähän on jotain rockia päällä. Okei, tästä tulee niin eeppinen video. Muuten joo. Katoppa toi. En ainakaan häksää kultalattia. Pienin facepalmaus. En häksää. Mä oon vetänyt tän läpi jo. Vaikka se... Millä häkeillä? En. Niin, että on vetänyt mulle häkeillä. Ei yhtään leikkiä sekuntia. On. Tälläkin hetkellä. Se otti... Kuitenkin kaikki mahdolliset häksit. Ei. Oikeesti. Mä en vielä tuossa luetaan. Yksi laittoi skeletonit suoraan login alle. Ei oo. En mä ainakaan mitään häksejä tällä hetkellä. Täältä kuuluu vaan rahahelinää, kun mä otan mun bananafarmaista. Kuitenkin ne on jotkut koodit, eikä banana. Kyllä ne on bananafarmit. Eikö sulla ollutkin? Etkö sä vaan kattonut? Jätkä näki kaiken. Enkä nähnyt, en kattonut sinne päin. Näkyy video. Facecam. En mä tiedä mitä muuta. Musta tuntuu, että... Sä facepalmaat pian. Niin. Mutta... Hyvä idea. Nyt me kaikki voimme facepalmata. Sen jälkeen ottaa imurit käteen ja lähteä ryöstelemään kauppoja. Moikka. Imurilla kauparyöstö. Ei todella mahdollista. Mä lähden editoimaan, moro.